Moikka taas kaikille! Mä ajattelin tänään esitellä mun kynsilakkoja vähän teille, koska mun vaatteiden esittelyvideo ei ollut mikään menestys, kun sillä täytyisi koulussa heti dissaamaan niitä mun vaatteita. Et ei voi minkään, mut niin, toivottavasti tällä videolla ei nyt käy silleen. Mut ekana olisi tällainen Lumenen Natural Code Nail Styler tällainen mini nail polish, joku kynsilakka. Vähän kiiltävä tällainen, no niin, kimaltava tälleen vaaleanpunainen. Sävy 16 Go Glitteri. Sitten on tällainen pohjalta niinku vaaleanpunainen, mutta sitten se on niinku hopeit ja kullanvärisiä ja sinisiä ja sellaisia tummempia sinisiä ja turkoosin värejä, tällaisia kimalteita. Ja sitten on tällainen Mavalan kirkkaanpunainen sävy 2 Madrid, tällainen 5 millilitrainen pieni kynsilakka. Tätä pitää levittää useampi kerros, että niinku tulee, että just aluslakka kannattaa laittaa alle, koska muuten kynsiväri ääntyy nimimerkillä kokemukstaan. Sitten on toinen Mavalan tällainen pieni, se 217 New York. Tämmönen tummempi harmaa. Tässä nyt riittää lähinnä yksi kerros, kun tätä lakkailee, mut mikä poikkeaa normaalista näitä Mavalan lakoista. Sitten on synttärilahjaksi saatu Wild Mildin joku tällainen pinkki kynsilakka. Nail, ihan sama, en mä tiedä. No tässä ei nyt mitään sävyä lue, mutta kumminkin tollanen vaaleanpunainen. Ei mikään kirkas pinkki. Sitten on Maybelline New Yorkin Forever Strong Pro kynsilakka. Lukiskoon tässä missään sävyä. Niin nähtävästi, mutta tällainen. Tää ei oo punainen eikä tää persikan värinen. Sellainen suht perus. En mä nyt tiedä. On se vähän persikampi kuin mitä tää Mavala oli. Sitten on vielä tää Mavala. Sävy 167 Gladys Blue. Tällainen vaaleansininen kynsilakka, ihan perus. Tätäkin pitää useampi kerros levittää, jos haluaa sillä kunnolla näkyvästi. Mulla sitä nyt on useammassa kynnessä, mutta hakkasin yhden kerroksen, niin näkyy läpi siitä se kynnen oma väri. Ei olisi mitään pahaa, mutta se on häiritsevän näköistä. Sitten on sävy 172 Vegas Pink, tällainen ihan, ei nyt kirkas pinkki, mutta tumma pinkki. Ja itselleni mulle tää ei sovi kuin sorminkynsi, varpainkynsi on turha toivo, jos laittaa niinku mitä muutakaan punaista. Tää on just tää useampi kerroslakka. Sitten on yksi mun ainoista koristelulakoista. Kiss Nail Artin tällainen Paint, tummansininen. Vähän ehkä sellainen metalliin kääntyvä tällainen tummansininen koristelulakka. Mä en nyt jaksa esitellä mun kaikkia kynsilakkoja, koska siinä menisi ihan ikä ja ikuisuus. Okei, toi kuulosti järkevältä. No milloin mä kuulostaisin järkevältä. Sitten on ihan vaaleanpunainen hyö tällaisen ranskalaisen manikyyrin joku pohja. Täällä se on 56 Riga. Niin, nyt me ei jätä jäätämään. Se on tällainen mulla ihan sikalopus tällainen, mikä on ihan sairaan niin ohutta tulee, jos yhden kerroksen laittaa. Se on 37 Gold. Mulla on aika sikapallo nyt Mavalan lakkoi. Ei minkään YKK, nää viikuu. Tässä on nyt 6. Ja mä oon estellyt 10. Joo, no ihan sama. Sitten on vielä Mavalan lakkoja. Vielä yksi. Tällainen pinkki. Vähän vaaleanpunaiseen kääntyvä. Se on 52 Toulouse. Okei, osaan lausua, mutta ihan sama. Kumminkin. Sitten on Lumenen Natural Code, taas tällainen pieni kynsilakka. Sävy 7 Rock and Roll. Jos tätä laittaa yhden kerroksen, niin se näyttää lilalta. Et kannattaa laittaa useampi. Mä joudun joskus laittamaan 4, kun mä yritin sellaisen.
kun on, tää on hurjaa litkua, siis kynnenkovettaja, mä avalan joku. Siis toimii välillä, tai kyllä on, anteeksi, hikka. Kyllä mulla vähän on nyt ehkä auttanut toi, mutta ei mitenkään suuresti. Mutta joo, mä katson, olisiko täällä lisää näitä, mä vaan nopeasti katson tosta muutaman. Joo, sitten... Niin sitten mulla on tällainen Seppälästä ostettu Golden Rose Graffiti kynsilakka. Sävy 3. Ei mikään järin laadukas, mut ihan menettelevä. Mäpäs testaan nyt tähän yhteen kynteen tätä. Mulla on ihan mega lyhyet kynnät, mutta ei kannata välittää. Okei, näinhän maailmankaikkeuden historian lyhyimmät on. Ei nää kyllä mitkään pitkätkään oo. Niin sillä aikaa kun toi kuivuu, inhottava haju, nää haisee ihan järkyttävälle. Sitten on Espanjasta ostettu viime kesänä. Joku ihan vaan basic, joku tällainen kirkas oranssi kynsilakka maksoi € ja se näkyy laadussa huono. Sitten on Mavalan, mitä mä en oo nähnyt enää missään myynnissä olevan. Se on 215 Pink Diamond, aivan sairaan hieno lakka. Tällainen ruosteen punaisen kautta lilan sekoitus, missä on just sellaisia jotain hopeanväristä glitteriä, ihan niinku erittäin hieno. Joo, onko se sana? Yeah. Ihan se. Mut kumminkin, tässä on nyt sitten tää graffitilakan tulos. Mulla ei ollut tossa kynnen päästä kynsilakkaa, se on lähtenyt, joten siitä tuli tollainen, se katkeilee aika sekä pieniin paloihin. Joten en mä tiedä, tykkään semmoisista hirveästi, se on vähän turhan tummakin mulle. Mutta niin. Ja sitten... niin siitä mun piti vielä sanoa, kun mä jouduin yksi päivä poistamaan sen mun... Joudun poistamaan sen mun yhden postauksen. Johtuen siitä, että mä olin koulussa, sitä oli dissattu. Ja sit mä en enää halunnut, että mä pidän sitä täällä meidän blogissa. Koska mä en halua siitä enempää mitään sellaisia negatiivista kommenttia, koska en mä voi minkään kun mun normaalista tyylistä ei tykätä, kun mä sitä mun jotain hametta esittelin, niin sehän oli heti hurja numero tuli siitä. Niin en mä sit tiedä, että tuskin sellaista vaativideoa tulee uudestaan. Sitä on turhaa ottaa, tuskin kukaan haluukaan, koska sitä on menty dissaamaan. Niin, mut sitten näitä kynsilakkavideotkaan ei tule varmaan, koska mä tein nyt uuden. Mut mä saatan joskus vielä jotain tämmöstä tehdä niinku... En mä oo vielä varma, mut videoit nyt tulee seuraavia perjantaina, koska se tulee meille yöksi ja sitten... Hei, perjantaina mä saatan kanssa kuvata yhden mun toisen kaverin kanssa jonkun videon, kun se tulee meille koulusta, niin sitten vähän näette yhden Nellinkin. Luultavasti. Me vähän mietittiin, että me kuvattais joku video, mutta en mä sit vielä tiedä. Niin, mut sit sunnuntainkin tulee se, minkä mä mainin monta kertaa, se My Day kautta Our Day video, mikä sitten, niin rakkautatko sitä? Oho, 8,5 minuuttia. No ehkä mä alan kohta puolella lopettelemaan, koska... niin, koska muuten tää lataa ihan ikuisuuden, mutta nähdään sitten... Miksi mä sanon nähdään sitten? Mä puhun yhdelle ihmiselle vaan lukioille. Meillä on huimat... Mä en osaa nostaa sormia. 3 lukijaa. Okei, osaan, mutta en mä jaksa. Joten liittykää lukioksi. Tää saattaa kuulostaa vähän vaimeella on ehkä tää ääni, kun mä en nyt jaksa huutaa ihan täysillä sillä niin laittakaa volumet täysillä, kun kuuntelette. Okei, että koska ette te halua kuunnella tässä mun vammasta ääntä, koska tää väärentää vähän tää kamera. Mut ihan sama kumminkin. Seurailkaa meitä siellä blogissani ja jos liitytte lukijaksi, niin laittakaa vaikka johonkin kommenttiin, että nähdään sitten taas mä kuvaan joita. Wii, tälleen näin hienosti. Miksi mä oon näin outo? Niin, ja sitten seuraillaan teidän blogia varmaan takaisin. Ja, niin no, onkohan mun muuta? Nää taas tää hiljaisuus. Niin, me tulee se Our Day-video sitten, missä me kuvaillaan just niinku... Aloitetaan siitä, kun me noustaan bussiin Kotkaan ja lopetetaan varmaan sen bussimatkan takaisin, mutta ettenkään yhtä soittaa kuvata vaan just jostain niinku
sellaisia pätkiä, jotain 5 minuutin sillä, että siitä tulee yhteensä joku sellainen ehkä, no okei, ei nyt 5 minuutin, 2 minuutin pätkiä ehkä siitä tulee joku semmonen kyllä reilu 10 minuuttia, 10-15 minuuttia luultavasti, koska sit salataltuu ihan ikuisuuden, jos pidempään odotetaan, mutta seurailkaa meitä täällä bloggerissa, moikka!